päästä oltaisiin nyt Helsinki-Vantaan lentokentän matkaa aloittamassa ja jännitys on aivan psykedeellinen, jos näin voisi sanoa. Tosiaan lyhyesti briefattuna. Reissun olisi tarkoitus alkaa Koreasta. Mennään ekana Souliin. Siellä olla 10 päivää. Siitä matka jatkuu kohti eteläistä satamakaupunkia Busania. Siellä olisi tarkoitus olla muutama päivä, jonka jälkeen sitten sieltä lähtee lautta kohti Japania, Nipponia, nousevan auringon maata. Miksi me nyt sitä kutsutaan? Ja tarkalleen ottaen siis Osakan kaupunkiin. Ja siellä mä oon eka muutamat päivät, jonka jälkeen otan junan, paukin Kiotoon kautta Shigalääniin, vähän niin kuin Landelle. Siellä olisi tarkoitus olla sitten 6 päivää, jonka jälkeen mä sitten paukin takas Osakaan, otan lennon kohti Okinawaa. Okinawalla mä oon vajaa viikon, ottamassa vähän arskaa ja nauttimassa vähän mojittoa, jonka jälkeen lento takas kohti Osakaa ja siitä sitten Mount Fujin kautta Tokioon, missä olisi tarkoitus olla sitten viimeinen viikko. Ja sieltä sitten Moskovan kautta lento takas kohti kotia. Saa nähdä, miten reissu menee. This video is YouTube? I don't know yet. Maybe. Oh.